Mutta tekin tänään iloiseksi se tieto, että mä pääsen hakkaamaan säkkiä savatetunnille ja mulla on tulossa aivan upeat 30-bileet. No mut on tehnyt tänään iloiseksi semmonen juttu, että kun mä teen noita blogikirjoituksia aina silloin tällöin. Ja taas kerran kävi niin, että aikataulu meinasi pettää, mutta illalla sitten aloittelin ja aamulla sain sen tehtyä ja nyt se on julkaistu meidän web-sivulla. Ne on aina semmosia mukavia hetkiä, kun on saanut ajatuksia ensin vähän paperille ja sitten niitä julkaistuja. Tänään minut on tehnyt iloiseksi Pinkki. Onni on pieniä asioita. Tänään pieni asia oli loistava asiakaspalvelu paikasta, josta en sitä millään voinut odottaa. Eli Kela soitti. Olen jättänyt sinne lapsen sairauteen liittyvän yhden hakemuksen. Ja nyt he soittivat ja tarjosivat kaikki Kelan etuudet puhelulla. Ja lupasivat lähettää materiaalit ja kertoivat lyhyesti, mitä lisäkamaa tarvitaan. Aivan huikeita palvelua. En ole osannut kuvitella edes tämmöistä olemassa.